No katsotaan LibreOfficen Calc-versiolla tai Calc-ohjelmalla sitten näitä summafrekvenssiä, suhteellista frekvenssiä ja suhteellisen summafrekvenssin laskemista. Eli jos me lasketaan summafrekvenssiä, niin nyt se tarkoittaa, että meidän pitää aina tiettyyn tänne niin kuin tämän tilastomuuttujan arvoon asti laskea sitten kaikki kertyneet siihen mennessä. No, tämä ensimmäinen on nyt suoraan tässä vieressä oleva frekvenssi, eli sinne voi vaihtaa se. Mutta sitten tästä eteenpäin on se, mitä on kertynyt siihen mennessä, ja lisätään siihen sitten tältä kohdalta tulevat kerrat vielä mukaan. Noin. Ja nyt sitten tässä tämä tämmöinen 4 on täyttökahva, ja siitä kun vetää alas asti, niin se täyttää sen sitten automaattisesti. Ja nyt huomataan esimerkiksi tässä kohdassa se viittaa tuohon ylempään, ja sitten se viereessä olevaan soluun se laskee nämä kaksi yhteen saadakseen tämän. Hyvä. No sitten suhteellinen frekvenssi. Ja nyt mä teen semmoisen jutun, että mä muokkaan nämä molemmat tässä, mihin tulee prosentteja, molemmat tässä noin, silleen, että ne ovat prosentteja. Noin. Sen takia, että jos mä joskus piirrän niistä jotain diagrammeja ja laitan sinne niitä pisteitä näkyy, niin ne näkyy prosentteina sitten siinäkin. Okei. No nyt ne on mulla muutettu prosenteiksi. No sitten, eli suhteellinen frekvenssi tarkoitti prosentteina paljonko tämä frekvenssi on kaikista. Ja mulla on tuossa kentässä on ne kaikki laitettu. Mutta nyt sitten, kun mä rupean tätä vetämään täyttökahvasta, niin sitten toi B2 menee seuraavaksi B3, ja näin, ne menee ihan oikein, mutta sitten tämä C8, se rupeaa menemään tänne tyhjiin soluihin. Eli mä voin lukita sen laittamalla tämmöiset dollarin merkit sinne tuon C ja 8 eteen, eli C meinasi saaraketta ja sitten 8 sitä riviä. Ja nyt mun olisi tärkeää pitää se rivi nimenomaan paikalla, koska mä tuun vetämään vaan alaspäin tässä siitä täyttökaavasta tänne alaspäin. Mutta nyt mun ei tarvitse miettiä, niin mä voin lukita ne molemmatkin sieltä. Ja nyt, koska on kerrottu, että tässä on prosenttiluku, niin tuosta laskusta se muuttaa sen heti sitten prosenteiksi. Ja sitten voidaan vetää alaspäin. Sitten on summafrekvenssi. Se voidaan laskea näistä suhteellinen summafrekvenssi näistä suhteellisista frekvensseistä tuosta. Eli ensimmäinen on vaan tuohon asti kertyneet, oli noin 32%. Ja tämän jälkeen sitten tuohon asti kertyneet plus sitten tästä nämä uudet, jotka tuo 11 tuo mukanaan. Ja sen jälkeen sitten voidaan kopioida nämä kaikki tänne kasvaviin. Ja näin me ollaan sitten tehty.